Koita saada vapaa vähän pystyyn. Oranssi musta putti. Joo. Tässä olisi tänne talutettu tänne suonnon puolelle. Ja se osaa käyttää tuot virtaa. Tukka on liikaa vielä tässä vaiheessa. Jos se, joka tuossa on kivi, ettei se hankaa perukkeita niihin kiviin. Siinä on aika hyvä, mä luulen. Se kulmakato menee niin pieneksi. Nyt sun täytyy kyllä pakittaa. Sun kannattaisi tulla toiseen suuntaan. Oi! On niitä taas. Taas. Alkaa patteri loppu. Oi. Vittu paljon. Koita. Pysy vaan siinä. Hän haluaa mennä ylös. Anna mennä vaan. Aha, kyllä meillekään. Tiedätkö mitä mä tarvin sun jeesiä tossa rankkaan? Tossa on oikeesti vaikea. Totta, se. Mä luulen, ettei se vielä kypsä. Ei. Tää on aika velikulta. Pidä siinä vaan. Joo. On paha tuo kivi, että se pääsi sen taakse. Se on yksi kivi. Joo. Voi vittu kun tulee kovaa. Vähän. Kato, saanko mä sen tossa? Ei oo vielä kiirettä. Ei oo vielä kiirettä. Ei, mä kato vaan paikkaan, mutta mä olisin uitettu, kato tohon väliin. Näytti kala näet. Se on ihan tossa piilossa. Mä nyt stoppaan kuvaamisen, että me saadaan muutama kuva otettua. Patteri loppu. Patteri loppu.